Kerron Kotuksen nimiarkiston digitalisointihankkeesta ja taustaksi ihan muutaman sanan kielitieteellisten aineistojen keräämisestä, erityisesti joukkoistamisesta ja talkoistamisesta siinä. Mikään uusi asiahan se, että kansalaiset otetaan mukaan aineiston keruuseen, ei ole. Tuossa on Suometar-lehdessä vuonna 1947 ilmestynyt teksti. Siinä pyydetään tietoja sanastosta, sananparsista, muusta sellaisesta. Pieniä palkkioitakin luvataan ja liittyy Lönnrotin sanakirjatyöhön ja muuhun sellaiseen. Eli no tietysti ihmiset puhuu kieltä, jolla on luonnollista, että ihmiset on mukana sitten kieleen liittyvien aineistojen tuottamisessa. Ja erilaisia muistitiedon keruitahan on ollut pitkään, että sinänsä se perinne on ollut varsin elävää. Ja meillä Kotuksessa on aika laajat aineistot, niitä on kerätty yli 100 vuoden aikana. Ja esimerkiksi Suomen murteiden sanakokoelmien noin 8 miljoonasta sanatiedosta noin puolet on vapaaehtoisten vastaajien keräämiä ja lähettämiä. Ja myös paikan nimistöä, muuta nimistöä on kerätty esimerkiksi keruukilpailujen avulla, mutta että sitten enemmän kyselymenetelmällä. Siinäkin tietysti kun kansalaiset on ollut informantteina, mutta että sitten tutkija tai joku muu on käynyt heidän luonaan. Siihen tietysti liittyy osittain myös se, että vaikka tällaisia paikannustietoja ja muita kerätty, niin se on vaatinut ehkä senkin takia tällaista toisenlaista menetelmää, mutta että jos nyt murre sanoja. Tuossa on yksi esimerkki yhdestä sanalipusta, niin on varsin menestyksekkäästi kerätty ja yhtenäiseen formaattiin, jolloin sitä on ollut sitten helppo käyttää esimerkiksi sanakirjanteossa ja tutkimustarkoituksissa. Ja tuossa nyt on yksi tuommoinen keruu kilpailukutsu Karjalan paikan nimistä, että on ollut erilaisia kyselyjä ja teemakeruita ja muita, joiden kautta sitä aineistoa on sitten vuosien mittaan karttunut. Ja osittain on sitten ihan viime aikoinakin kerätty, esimerkiksi koululaisilta on kerätty slangipaikan nimiä, Ja tietysti slangin sanastoa ja kaikkea muuta, etten kaltaista toimintaa on ollut. Mutta että mitään sellaista järjestäytynyttä tapaa oikeastaan laajassa mitassa ei ole nyt ollut, että saataisiin kansalaiset mukaan se digiaikana keräämään uutta aineistoa ja jollain tavalla osallistumaan sen olemassa olevan aineiston digitalisaatioon ja käyttöön saattamiseen digitaalisessa muodossa. Mutta että nyt meillä on tosiaan menossa hanke, jossa tätä nyt sit keskeisesti yritetään edistää. Ja se liittyy paikan nimien kokoelmiin. Tuosta kuvasta näkee, että Suomen ruotsinkielistä paikan nimistä on kattavasti kerätty. Ja tuolta pohjoisesta on tietysti myös saamenkielistä nimistöä, että kaiken kaikkiaan puhutaan noin 3 miljoonasta tai vähän päällekin nimitiedosta. Suurin osa niistä on tämän näköistä, eli tässä on, ne on tällaisia noin A6-kokoisia lippuja koneella tai käsin kirjoitettu ja suureen osaan liittyy sitten keruukartta, joka on tuolla kotos tuolla taustalla, eli on käytetty ihan peruskarttoja, joihin on sitten merkitty se sijainti, viitattu tiettyyn karttaruutuun ja siellä olevaan merkintään. Ja tuolla taustalla sitten näkyy noita perinteisiä arkistolippuja, joihin noita lippuja on arkistoitu. Kokoelmien metatiedot on digitoitu jo aikaisemmin, eli ne on luonut hyvää pohjaa sille, että on lähdetty liikkeelle tämän itse aineiston digitoinnissa. Ja meidän siis tavoitteena on, että ja niin tulee tietysti tapahtumaankin, että keskeinen tietosisältö kaikista niistä noin 3 miljoonasta tiedosta kerätään tietokantamuotoon. Ne on tuossa noin keltaisella merkityt, eli nimen hakuasu,
keruukartta, viitepaikan laji, keruutiedot ja sitten myös määritellään pistekoordinaatti, sijainti. Sen lipuissa on sitten myös tuommoista vapaamuotoista selitystä, erilaista kertomusta siitä nimen historiasta tai jotain, mikä liittyy siihen paikkaan. Sitä ei nyt tässä alkuvaiheessa voida sinne viedä, mutta että se tietysti on nyt yksi asia, joka liittyy tähän osallistamiseen, eli että voitaisiko me sitten ja aineiston käyttäjiä osallistaa siinä, että me saataisiin kaikki tieto noista lipuista sinne tietokantaan sitten ennen pitkään. No tuossa on vielä ilmakuva-aineisto tuosta nimetystä paikasta, ja sitten tässä esimerkkinä vastaava lippunen ruotsinkielistä paikan nimistä, se näyttää vähän erilaiselta, mutta että siellä niitä samoja tietosisältöjä on ja viittauksia karttaan, eli sieltäkin tietokantaan tiedot sitten tullaan poimimaan. Tämä digitalisointihanke alkoi 2014 ja ensi vuoden loppuun mennessä on tarkoitus valmistua tämän keskeisen osuuden, eli saataisiin noin 3 miljoonaa nimitietoa tietokantaan. Ja käytännössä tämä nyt on tapahtunut niin, että me Kotuksessa on hoidettu projektin koordinoiminen ja johtaminen ja tämän kaltaiset asiat, mutta että itse asiassa työ on ostettu kilpailutetulta palveluntarjoajilta ja se on sitten hajautettu monelle eri taholle. Ja sitten tietojärjestelmäratkaisuja toteutetaan muun muassa CSC:n kanssa ja tietysti liittyy OKM:n avoin tiede- ja tutkimushankekokonaisuuteen. Ja nyt itse asiassa aika suuri osa aineistosta on jo digitaalisessa muodossa. Kaikki on se kuva, digitointiskannaus on tehty ja tätä tietokantaa nyt parhaillaan tehdään pitäjältä ja siinä ollaan edetty varsin pitkälle. Eli meillä sinänsä nyt olisi jo aineistoa sitten tarjota käyttöön, mutta että tässä on sitten hivenen se viivästynyt ja CSC:n kanssa edelleen tästä nyt sitten keskustellaan, eli että me löydettäisiin niitä teknisiä keinoja, että ikään kuin hyvällä tavalla saataisiin sitä aineisto sitten tarjolle ja myös niin, että se olisi tutkijoiden lisäksi kansalaisten ulottuvilla. Käytännössä se, mitä Tuutista tulee ulos, niin on vähän tämän näköistä. Tämä nyt ei tietysti ole mikään lopullinen näkymä, tämä nyt on vaan tällaista Excel-dataa, mutta että joka nimilipusta yksi rivi vähintään tulee ja sitten siihen nämä pistekoordinaatit lisätään ja kartat on georeferoitu ja käytännössähän tämä nyt tarkoittaa sitä, että syntyvä aineisto voi käyttää aika monella tavalla. Eli tässä on nyt esimerkki siitä, että on otettu georeferoitu keruukartta ja sen pitäjän data, se tietokanta, ja viety QGIS-ohjelmaan ja siinä sitä voi esimerkiksi käyttää. Eli mehän sitten tuo tietokanta avataan ihan avoimena datana, jolloin sitä voi sitten eri tarkoituksiin hyödyntää, yhdistellä erilaisiin aineistoihin ja niin edespäin, mutta että tietysti meillä on tavoitteena myös se, että me ei ikään kuin pelkästään tarjota tätä niin kuin ladattavia tiedostopaketteja, vaan että me saataisiin tähän tietysti myös rakennettua järjestelmiä ympärille tai hyödynnettyä olemassa olevia ratkaisuja, ja se on nyt tietysti se asia, mitä me mietitään ja josta me eri tahojen kanssa myös nyt keskustellaan. Mutta että ideana tosiaan se, että CSC hoitaa sitten aineiston pitkäaikaissäilytyksen ja se tietokanta tulee sinne ja siihen nämä kysely- ja latausrajapinnat ja muut, mutta että sitten tietysti tässä on keskeistä nyt sitten työkalut, jolla paitsi tätä aineistoa ikään kuin selaillaan ja käytetään, tehdään siinä hakuja, mutta miten sitten voidaan osallistaa käyttäjiä siinä
sen aineiston rikastamisessa ja uuden tiedon keräämisessä. Et sinänsähän siinä ei olisi nyt mitään ongelmaa, että avataan se data tarjolle. Siinähän ei tarvita mitään käyttäjänhallintaa tai muuta. Mutta sitten kun mennään tähän puoleen, että rikastetaan sitä aineistoa ja kerätään uutta aineistoa, niin siinä nyt jollain tavalla sitä käyttäjähallintaa tarvitaan. Ja se on tietysti yksi asia, josta on paljon keskusteltu, kun siihen sitten tietysti pitää saada ikään kuin haka ja virtu ja tällaiset metodit ei riitä, vaan siihen pitää sitten saada myös kansalaiset mukaan ja rakentaa sitten se käyttäjähallinta siltä pohjalta. Ja sitten toinen näkökulma on nyt se haaste, mikä tulee siihen kuvanmuotoiseen aineistoon. Eli massahan on aika suuri, 3 miljoonaa yksikköä, ja siellä on sitten ikään kuin sitä muistitietoa. Ja siinähän tietysti voi olla henkilötietoa, jolloin sitten tämä käyttäjähallinta tulee myös sen takia tarpeelliseksi. Eli on ainakin tiettyjä osia aineistosta laajojakin, jotka sitten kuvanmuotoisesta joudutaan laittamaan käyttäjän hallinnan taakse sen takia, että ikään kuin suojellaan näitä henkilötietoja. Tämä on tietysti tyypillinen haaste monissa humanistisissa aineistoissa, eli sieltä joudutaan ikään kuin isolle massalle tekemään jotain ratkaisuja ja sitten pienikin määrä sellaista aineistoa siellä joukossa, joka ei sovi vapaasti julkaistavaksi, niin sitten aiheuttaa rajoituksia koko siihen massaan tai sitten on aika hidasta tällaisia määriä käydä läpi ja tehdä sitten niitä ratkaisuja. Mutta tietysti me pyritään mahdollisimman suureen avoimuuteen ja avataan vapaaseen käyttöön kaikki se, mikä on mahdollista. Ja niin kuin tuossa äsken sanoin, niin tullaan tietysti tarjoamaan näitä lataus- ja kyselyrajapintapalveluita, mutta että sitten myös jonkinlaisia välineitä, jokin helppo selain käyttöliittymä, jolla pystyy sitä aineistoa käyttämään, mutta tietysti myös se, että sinne pystyy sitten viemään sitä uutta aineistoa ja rikastamaan sitä dataa. Ja oikeastaan tiedetäänkin se, että paikannimet kiinnostaa kansalaisia ja eri puolilla Suomea on vireillä erilaisia hankkeita tai yhteisöissä toimintaa, joka liittyy paikan nimiin, että mekin on toimitettu vuosien varrella näitä kokoelmien kopioita ja muuta tietoa eri puolilla ja sitten sitä on läpikäyty, osittain digitoitukin ja sitten kerätty uutta dataa ja näitä kontakteja me ollaan nyt tässä sitten virittelemässä, mutta että sitten on lähdetty myös sillä tavalla liikkeelle, että me otetaan yhteyttä jokaiseen Suomen kuntaan ja yritetään sillä tavalla etsiä sieltä näitä mahdollisia yhteistyötahoja, että syntyisi tämmöinen verkosto, jossa me voitaisiin sitten olla vuorovaikutuksessa kehittämässä tätä osallistamisen puolta tässä hankkeessa. Ja tietysti se ei koske nyt vaan tätä hanketta, joka päättyy ensi vuoden lopussa, vaan se tulisi pysyvää toimintaa, joka sitten ajan myötä toisi jatkuvasti uutta tietoa siihen digitaaliseen arkistoon, että se pysyisi elävänä, ei museoituisi. Tämän arkiston aineistollahan on siis monenlaisia käyttötarkoituksia ja tietenkin niin kuin nimistön tutkimus sen kaltaiset on niitä keskeisiä, mutta että niin kuin erilainen niin kuin paikallishistoria, työsukututkimus voi sitä hyödyntää. Ja ylipäätänsähän paikan nimet on osa painitonta kulttuuriperintöä ja näiden ikään kuin kulttuuristen näkökulmien lisäksi tietysti tätähän käytetään tätä aineistoa vaikka siihen, että kaikki maanmittauslaitoksen karttojen nimet tarkastetaan tämän aineiston avulla ja sitten tietysti myös kuntien nimistön suunnittelu tätä hyödyntää, että tässä on myös tällaisia viranomaiskäytönkin näkökulmia, jolloin meillä tietysti pitää Suomessa olla sitten ajantasainen tieto siitä, minkälaista paikan nimistöä täällä on ja siitä niin kuin tietty osa sitten suodattuu
maanmittauslaitoksen ylläpitämää paikannumirekisteri, joka on, että näillä on ikään kuin kaksi, nämä on, täydentää toisiaan nämä aineistot ja niillä on tietty yhteys, mutta että niillä on ikään kuin kumminkin omat roolinsa. No, me siis pyritään siihen, että esimerkiksi tällaisia kysymyksiä selvittämään, että siellähän on 3 miljoonaa nimeä, ympäristö muuttuu, nimistö muuttuu, osa niistä on edelleen käytössä, osa ei, osa on korvautunut uudella, koska ympäristökin on saattanut muuttua ja sitten sieltä on jäänyt ehkä pois jotain ja niin edespäin. Ja toisaalta sitten on paljon tietoa, jolla voisi rikastaa sitä olemassa olevaa dataa, esimerkiksi niin kuin kuvia paikoista tai jotain muuta. Eli tämän kaltaista tietoa halutaan jatkossa kerätä. Jotain pilotteja meillä on siis ollutkin. Tämä ei edusta mitään, tämä on siis vanhempi pilotti, mutta että siis sitä, että esimerkiksi niin, tällainenkin asia, että periaatteessa nimiin liittyy tarkka pistekoordinaatti, sijainti, paikannus, mutta että vanhemmissa kokoelmissa saattaa puuttua tai olla epätarkka, jolloin esimerkiksi niin kuin se olisi yksi työ, mitä voisi tehdä, eli tarkentaa näitä paikkojen sijainteja ja muuta sen kaltaista. Tässä on ollut kysymys siitä nimenomaan tässä kokeilussa, eli tuossa on voinut kartalla sitten sijoitella niitä tarkemmin paikoilleen niitä nimiä. Ja kuntiin on siis otettu yhteyttä ja lähetetty kirje. Nyt se on mennyt kaikkiin suomenkielisiin kuntiin ja menossa nyt myös kaksikielisiin ja ruotsinkielisiin kuntiin ja ehdotettu siinä yhteistyötä, ehdotettu myös rahoitusta tai pientä tukea. Ja nyt me on jonkun verran saatu yhteydenottoja, sen oli ihan mielenkiintoista nähdä, että miten kunnat tähän suhtautuu ja minkälaisille tahoille ovat sitten tämän siellä niin kuin kunnan sisällä suunnanneet. Ja aika usein tietysti kulttuuritoimi, mutta että sitten paikalliset kirjastot ja museot on sitten ollut niitä tahoja, jotka on ottanut yhteyttä ja niin kuin, no, ehkä tietysti voi olla, että ne, joille asia on ollut ennestään tuttu, on ottanutkin ensimmäisenä yhteyttä, mutta että siellä on käynyt ilmi, että monissa paikoissa on esimerkiksi ollut kotiseutukokoelmassa jo niin kuin paperikopioita aineistosta tai on tehty jotain asian hyväksi tai sitten niin kuin ideoita siitä, että miten tätä niin kuin perinteistä paikan nimistöä voisi liittää osaksi sitä heidän toimintaansa. Ja tietysti sitten kuntien kautta pyritään saamaan yhteyksiä niihin erilaisiin pitäjäseuroihin ja kotiseutuyhdistyksiin, jotka näitä asioita on miettinyt, tai muihin tämmöisiin yhteisöihin, jotka voisi sitten osallistua. Katsotaan nyt, miten tämä sitten kehkeytyy, mutta että lähdettiin tähän sen takia osittain, että meillä on aikaisempaakin kokemusta kuntien kanssa tehdystä työstä, että me on yhdessä aikaisemmassa jutussa vuosia sitten niin samalla tavalla systemaattisesti otettu yhteyttä kuntiin ja saatu silloin ihan merkittäviä tuloksia aikaan. Se nyt ei niinkään liittynyt uuden aineiston keruuseen tai osallistamiseen, mutta että kumminkin niin kuin olemassa oleviin aineistoihin. Mutta sitten vielä jokunen sana siitä, että miten me nyt sitä ollaan käytännössä tekemässä. Ja tässä äsken CSC:n nimen jo muutaman kerran mainitsinkin, eli heidän kanssaan nyt on tässä useamman vuoden jo tätä asiaa pohdiskeltu. Toivotaan nyt, että myös löytyy oikeasti niitä ratkaisuja aika piankin, että päästään sitten eteenpäin. Tokihan meillä siellä joitain paikkatietoaineistoja on, että niin kuin nämä tällaiset perusjutut, rajapinnat ja tietokannat sinänsä on helppoja, mutta että sitten juuri esimerkiksi tämä käyttäjähallinta, niin siinä saadaan kansalaiset mukaan, on yksi kysymys. Ja sitten toinen haaste on se, että se puhutaan 3 miljoonasta arkistotiedosta, niin sitten se eri niin kuin formaatteinen tarkoittaa
noin 10 miljoonaa tiedostoa ja sitten sen käsitteleminen on osoittautunut osittain aika raskaaksi. Esimerkiksi ei ole oikein ollut sellaista palvelua, jonka kautta tällaista niin kuin isoa kuvamassaa pystyisi järkevästi tarjoamaan käyttöön. Toki niin kuin vaikka IIDAssa pystyy isojakin tiedostopaketteja jakamaan, mutta että se, että aineisto koostuu miljoonista hyvin pienistä yksiköistä, niin sehän ei, se palvelu ei ole tarkoitettu siihen, että tässä on niin kuin tämän kaltaisia asioita, mitä käytännössä nyt mietitään. Mutta sitten on tietysti olemassa mielenkiintoisia muita vaihtoehtoja. Meillä ei ole ajatuskaan, että välttämättä meidän tarvitsee niin yhtenäisen palvelun kautta tehdä kaikkea, vaan tietysti voidaan hyödyntää erilaisia palasia. Ja yhtenä uudehkona asiana on tämä READ-hankkeen transkripussysteemi, jossa niin kuin EU-hanke, jossa sitten kehitetään käsinkirjoitun sisällön tunnistamista. Ja sitten tämä väline tarjoaa mahdollisuuden osallistumiseen ja talkootyöhön. Ja sitä me ollaan nyt tässä, aletaan pilotoida sen ohjelman käyttöä, koska suuri osa tästä aineistosta on käsinkirjoitettua ja sinne jää ne niin sanotut vapaat osuudet, joissa on erilaista vapaasti kerrattua taustatietoa siitä paikasta, sinänsä hyvin kiinnostavaa, että me saataisiin myös sitä sieltä sitten tunnistettua ja editoitua semmoiseen kuntoon, että se voitaisiin viedä tietokantaan. Se on yksi, mitä me tarjotaan tähän osallistamiseen. Ja sitten tietysti erilaiset wikipohjaiset ratkaisut, joita niin kuin paikkatiedon osalta on, ja niistähän me nyt sitten on pyydetty Susannalta apua, että me ikään kuin nyt sitten selvitetään niitä vaihtoehtoja, että mitä kun sieltä me voitaisiin kenties hyödyntää. Ja sitten tietysti pitää muistaa sekin, että meillähän on niin kuin eriaikaisia kokoelmia, että tuossa äsken noissa esimerkkeissä oli sitä materiaalia, mikä on tyypillisintä, mutta että meillä on niin kuin vanhempia kokoelmia, johon liittyy vähän erilaisia kysymyksiä. Ja sitten on myös ihan historiallisista asiakirjoista poimittuja nimistöjä, jotka liittyvät taas ihan hyvin vanhoihin karttoihin. Ja näihin niin kuin osittain voi sitten hyödyntää vähän erilaisia ratkaisuja eri aineistoihin tässä osallistamisessa. Ja varmaan kun näitä wiki-ratkaisuja sitten jossain määrin tullaan myös hyödyntämään, mutta että tämä nyt on vähän auki tämä tilanne edelleen. Ja no tuossa on sitten näkymä vielä siitä ruutukaupauksesta transkripuksesta. Se on nyt tämmöinen ohjelma, joka täytyy asentaa ja joka sitten hakee palvelimesta noin sinne viedyt tiedostot, mutta tästähän on tulossa ensi vuoden alussa myös helppokäyttöinen selainversio, joka nimenomaan sitten tuki sitä tavoitetta, että siihen voidaan laajasti sitten ottaa eri ihmisiä sitä tekemässä. Mutta jos on ideana se, että opetetaan tietyllä määrällä aineistoa vaikka tietynlaisiin käsialoihin ja tiettyyn kieleen ja sitten että luodaan sellainen siihen materiaalille sopiva tunnistusprofiili ja sitten sillä voidaan käsitellä isompaa määrää sitä aineistoa ja siinä ilmeisesti päästään jo varsin hyvin tuloksiin, jos on kysymys, että nämähän on sinänsä aika selkeitä aineistoja, selkeitä käsialoja ja siististi kirjoitettuja, että mielenkiintoista nyt nähdä, mitä siitä sitten tulee. Ja tässä nyt vielä lopuksi tuo tieto, että tämä on siis osa tätä Suomi 100-hankekokonaisuutta Kotuksessa edustaa sitten hankkeita, jotka on mukana tuossa. Mutta tosiaan niin kuin vahvasti pyritään siihen, että niin kuin tuotaisiin tätä osallistamista talkoutetta tähän nykyaikaan ja nimenomaan sitten niin, että se ei olisi pelkästään tiedon keruuta tai pelkästään myöskään työpanoksen saamista, vaan että aidosti sitten niin kun yhteisöt voisi olla mukana kehittämässä sitä kokonaisuutta, koska nyt on jo, kun on käyty keskusteluja eri tahojen kanssa, niin huomattu, että kun heillä on omia tarpeita tälle aineistolle ja haluavat ehkä painottaa, haluavat, että sinne voi viedä esimerkiksi tietynlaista dataa, jota he ovat keränneet, pitävät tärkeänä. Ja niin kun se idea, että sillä tavallahan niin kuin sitä palvelusta tulee kiinnostava, jos se koetaan
sellaiseksi, että se niin kuin palvelee myös niin kuin sen työn niin kuin kansalaisten tarpeita monella tavalla ja sitten myös just ehkäisee sitä, että syntyy rinnakkaisia järjestelmiä, jos on ikään kuin yksi hyvä, riittävän hyvä paikka, johon sen tuotetun datan voi viedä. Ja tietysti se, että niin kuin perinteisestikin tätä aineistoa on käytetty moniin tarkoituksiin, että niin kuin meillä ei sinänsä ole mitään ajatusta, että tarvitsisi välttämättä nimenomaan profiloitua pelkästään tutkimusaineistoksi, vaan se voi nimenomaan olla sitten tämmöinen yhteinen aineisto, joka sitten palvelee hyvin niin kuin useampaa käyttötarkoitusta tutkimuksen lisäksi niin kuin erilaisia kansalaisten, kulttuuritoimijoiden ja muiden tarpeita. Joo, kiitos. Hyvä. Kiitos paljon. Onko kommentteja? Mä itse mielelläni kuulisin, mitä tämä kuulosti Susannan korviin, koska tässä oli havaittavissa selvästi yhtäläisyyksiä. Tuossa esityksessä ainakin karttoja vilaisia. Tämä on kamalan kiinnostava aineisto ja haastava kysymys siinä, että aineisto, jolla sitä katsotaan hyvin tarkasti, mitä sille tehdään ja viedään monitahoisesti saavutettavaksi. Ja se, että miten sen voisi vielä nähdä sitten tämmöisenä wiki-näkökulmasta sellaisena, että niin kuin wiki voisi olla sellainen osallistumisen paikka tämän tyyppiselle tiedon keräämiselle ja tuottamiselle, se on kiinnostava haaste. No, siinä nyt oikeastaan ehkä enempää osaa sanoa kuin mitä tuossa esityksessäkin jo sanoin, eli että me nyt sitä tietysti selvitetään, koska siinä on tunnistettu se, että siellä on, kun se voisi tarjota se wikimaailma tähän hyvin sopivia mahdollisuuksia, ja sitten myös se idea, että on olemassa olevia ratkaisuja, että ikään kuin voitaisiin hyödyntää niitä, ettei sitten tarvitsisi ikään kuin aina rakentaa uusia, ja siitä tietysti tulee myös sitten käyttäjän näkökulmasta se ongelma, että jos kun niitä erilaisia palveluita on niin kuin toinen toisessa perään, niin se on hankalaa. Mieluummin tietysti se, että olisi ikään kuin, niin kuin harvempia, jolloin ne tulisi paremmin tutuiksi ja niitä voisi paremmin niin kuin käyttäjäkin hallita sitten ja oppia käyttämään ja muuta. Että, niin kuin tällaisia asioita tässä nyt pohditaan, mutta että, niin kuin mitään sitovaa päätöstä me nyt ei ole vielä tehty, mutta tässä loppuvuoden aikana varmasti aika pitkälle jo päästään näissä asioissa, että kun kartoitetaan tätä tilannetta ja myös voidaan sitten lähteä niin kuin sillä tavalla joustavasti liikkeelle, että mehän voidaan toki pilotoida esimerkiksi pienemmillä aineistoilla erilaisia juttuja ja sitten esimerkiksi senkin perusteella tehdä niitä päätöksiä, mitä me tälle koko massalle lopulta tehdään, että niin kuin tietyllä tavalla tämmöisiä ikään kuin ketteriä tapoja siinä, että vähän niin kuin testataan ja kokeillaan ja mietitään, että mikä sitten olisi se hyvä tapa. Joo, siellä on vielä kaksi, jos mennään järjestyksessä. Okay. Tästä. Joo, Kimmo Pyhälä, Suomen ympäristökeskus. Meillä on tunnistettuna tämmöinen, että meillä on paitsi omia tämmöisiä havaintoaineistoja, jotka on käsinkirjoitettuja, niin myös Suomi on täynnä ilmastonmuutoksia, hydrologian seurannan kannalta mielenkiintoisia allakkamerkintöjä siitä, että koska jäät on lähteneet, lumet tulleet ja mitä siellä luonnossa on tapahtunut, jotka on siis myös tämmöiseen paikallishistoriaan sidottuja juttuja. Ja näitä nyt on tiettyyn tapaan koetettu kerätä meidän Järvi-wiki-alustalle, mutta tämmöinen niin kuin systemaattisempi käyttö tarvittaisiin, että meillä olisi jossakin yhteistyössä tai yhteisesti käytössä jokin semmoinen paikka, jonka näitä kuvia voitaisiin kannata valtavasti ja sitten jotenkin säännönmukaisesti kerätä sitten niin kuin sieltä sitä tietoa, sitten purkaa niitä erilaisia merkintöjä sellaisiksi datoiksi, joita voitaisiin käyttää sitten yhteiskäyttöiseksi. Tämä on ihan mielenkiintoista pohtia, että miten tässä voisi edetä. Se olisi tietysti kansalaisen näkökulmastakin kiinnostavaa, että voitaisiin näitä erilaisia datoja yhdistää ja että ne olisi löydettävissä
jostain yhdestä paikasta ja lähteestä. Eli kansallista kansalaisten infrastruktuuria. Joo, se on mielenkiintoinen aineisto kerrassaan. Mulla tuli tästä kirjastoyhteistyöstä mieleen tämmöinen, että kun piipailin tuossa, mikähän lienee paikalliskirjasto olikaan, niin siellä oli aulassa palapeliä, sitä niin kuin kaikki ohikulkijat voi vähäksi aikaa jäädä tekemään. Mä nyt ainakin koulutun aina kaikenlaiseen tuollaiseen, mitä syystä on tänään kääntänyt englannista suomeksi avoimen tiedon määritelmään, sekin on kauhean koulutettava. Yksi lause tiedä. Sinänsä tuo paikallishistoria varmaan on sellainen asia, mikä oikeasti kuitenkin kiehtoo ihmisiä. Jos siellä on kirjaston aulassa joku hyvin suunniteltu, niin kuin palvelumuotoiltu tämmöinen standi, mihin voi mennä näpyttämään yhden lapun. No jos vielä yhden. No jos vielä yksi kuitenkin. Niin se voisi olla itse asiassa ihan hauska tapa myöskin tuoda sitä paikallishistoriaa sitten niin kuin läsnä sinne ihmisten arkeen. Ja sitten toinen, mikä tuli noin käyttötarkoitus mielessä, niin varmaan ainakin kaikilla näköinen niin kuin matkailutyyppinen toiminta voi myös ammentaa niistä tavallaan historioista, niin kuin tuossakin oli just joku, mikä se oli, Kalle, joka oli latoon niitä hirviä salaa piilottanut, niin tämähän niin kuin oivallista aineistoa siellä, jos joku tarinanheittäjä yrittää ulkomaalaisille turisteille keksiä jotain tätä viihdykettä, niin tämän tyyppiset jutut. Niin, kyllä se tosiaan on, että toivotaan sitten myös, että tietokantamuotoinen data avataan, että siihen sitten pystyy rakentamaan kolmannekkoisen puolta erilaisia palveluita, vaikka että jos ajatellaan vaikka matkailun tarpeisiin sitten, hän voisi olla hauska semmoinen, että joka just, jos saadaan sinne myös niitä tarinaosuuksia tietokantaan, että sieltä voisi sitten nostaa niitä vaikka niin kuin jossain päin Suomea liikkeellä, niin sitten kun matkailija saisi ikään kuin sitä dataa kenties niin kuin muistakin lähteistä, joka sitten niin kuin liittyy siihen paikkaan, missä on ja kaikkea tällaista. Ja näiden kirjastojen osalta no tietysti voisi vielä sanoa sen, että meillähän on sitä ajatuksena, että me myös tarvittaisiin tai niin kuin jalkauduttaisiinkin eri puolille Suomea ja myös löytyy niin kuin hyviä yhteistyötahoja, me voitaisiin mennä sinne. Siellä on esimerkiksi niin kuin voi olla niin kuin tällaisia niin kuin tapahtumia tai jotain niin kuin muita tilaisuuksia, missä voitaisiin mennä puhumaan asiasta ja sitten vaikka jättää just pieni näyttely sinne kirjaston aulaan ja sitten siinähän voisi olla tarjota sitten mahdollisuuden siihen ensikosketukseen, että nyt pääset testaamaan tätä ja jos siitä syntyy innostus, niin sitten ehkä sitä jatkaa kotonakin ja niin edespäin, että tällaisia varmaan tästä nyt sitten kehitellään, että katsotaan, mihin se sitten lopulta johtaa. Toivotaan, että suomalaiset asiasta innostuu. Joo, tämä tämmöinen kirjastokiertohan oli tässä, tai nousi sieltä sidosryhmätyöpajasta ja oli mukana näissä suositusideoissa, mitä tuossa aikaisemmin esittelin. Yksi sellainen, minkä olin unohtanut sinne nostaa, oli ajatus tämmöisestä kansalaistiedetoimijoiden verkostosta. Se nyt ei tarvitse välttämättä olla niin formaali, että niin kuin tässä jo näkyy siemeniä siitä ja näkyy, että miten hyödyllistä on, että eri puolilta toimijat niin kuin tulee yhden pitkän ja juhlallisen pöydän ääreen, mutta kuitenkin keskustelemaan vaihtoehtoja. Lisää tätä. Tämä tosiaan on, hankkeemme on keskustelun avaus, ei sen lopetus.